puutettua kukkaroon tuohon lattialle. Elikkä meistä tulee siis siamalaiset kaksoset. Eli mitä nyt niinku oikeesti tapahtuu on se, että me teipataan itsemme toisiin kiinni, just niinku siamilaiset kaksoset. No disrespect. Ei missään nimessä. Ja mitä me tehdään, niin me saadaan tuottajalta erilaisia tehtäviä, jotka me suoritetaan tässä illan aikana. Aloitetaanko hommia? Terve. Terve. Missä me ollaan? Mental breakdownissa. Niin ollaan. 20 päivä. Alkaa pikkusen hapottamaan tää homma. Multa kysyttiin töissä, että onko mä nukkunut ollenkaan. Vastaus on ei. 5,90 rulla. Monta me tarvitaan? Yksi. Kai näin tiedät, kuinka paljon me käytetään Jesaria tällä kanavalla. Puita kerran. Joo. Montako on aina laitteessa? Eikö 5 aika optimaalinen? Joo. Meillä on 250 metriä Jeesus-teippiä. Anteeksi, ankkateippiä. Sinä maksat. Minä en näitä maksa. Mulla on 9 euroa tili. Firma maksaa. Muumilimukkaa. Se ei tuota muumilimua halunnut näköjään firman kortille ottaa. Tässä mulla on nukuttu Ollin kanssa joskus. Niin, fun fact. Tässä näin. Tämä on Salu. No niin. Teipataan itse. Joo, tehdään näin. Miten mä ajatan tätä pois? Hyvä kysymys. En tiedä, mutta on hiljaa toi herra, toi tiikeri tosta. Se on nukkunut siinä aika pitkä. Mä veän sen hännästä. Aika tiukalle meni. Enpä edes tajuu. Meni kyllä vähän tiukalle, joo. Teippa ja pros varmaan ylipi. Ei. Alkaako se olemaan? Alkasko olemaan vai kuinka tuun kiinni nää haluat olla musta? No niin, tuottaja. Sä haluat, että me tullaan tänne Prismaan, niin mikä meidän tehtävä on? Ostaa jalkapallo. Sinä maksat. Mulla on 9 euroa tilille. Mä en tiedä, että sulla on 9 euroa tilille, mutta se jalkapallo ei maksa 9 euroa. Ei, nyt pitäis saa ruokaa vielä. Nyt laitetaan niinku yhteispelin koetukselle. Joo. En mä kehtaa mennä ulos. Työntekijä suoraan. Mitä? Mitä se jalkapallo? Tuolla on sport. Kato, tässä on pallo. Nyt meidät heitään pihaan. Mikä? Joo. Tilanne näyttää kriittiä. Hei, mä otan tommonen pikkupallo. Tuo tuosta. Parhaita maksaa. Kuin nopea mennä. Pallo pois tää. Pärkki vaan laitin pois tää. Vettä vittää. Tää tuli aika hyvin. Ei vittää. Tää mä menen nopeampaa kuin normaalisti. Ei nyt tule este. Seis. Hidä. Seis. Seis. Pysäy. Joo, meillä on kiire. Pitäisikö mä vaan varastaa? Mä oon niin huomaamattomia, että se saattais jopa onnistua. Mä näkö, että se on itse palaulukassa. Joo. Lompakko. On. Äkkiä. 30 euroa! Tiedän, että sulla on 9 euroa tilille, mutta siellä jalkapallo ei maksa 9 euroa. Tää maksaa 30 euroa, ei mulla ole tämmöseen varraa. Kiitos. No ne, ei mulla ole tämmöseen hienoksi. 30 euroa. Haloo. Joo, en nyt tiedä, mitä tähän pakkapalloa veti alkaa ostella. Tällä hetkellä. Kiitti hei. Ai vartijalla tulle. Mä otan la jefu ja mulla on tää pallo säkäisestä. Otatko vähän hölökkä? Karku! Laiva käänny tulossa. Niin kumpi aie? Ihmiset ottaa kuvia meistä. Mennään äkkiä siellä maahan vei. Tää tullaa. Syökö nää ensin? Sinä voit syössä, mennään kuitenkin samaan vattaan niin. Niin joo. Mitä se on? En minä halua sitä. Vähän. En minä halua. Todella heikko jos sä otat, mutta mä otin. Et sä voi katso kuin paljon mä otin. Sä oot ihan tissiposki. Mä en siis tiedä, siis puoli milliä tätä ymmärrätkö? Alkaa mä sulle sun päälle. En. Siis katso minkälaisen satsin mä otin ja minkälaisen sä otit. Söisi. Alkaa vähän silmät mut. Siis pitäisikö sinun tehdä jotakin välillä? Sitä minäkin. Noniin. Kiitti mä tarvin kuitenkin. Maito, haetaan maito. Ei me voida hakea maitoa. Haetaan maitoa! Mä en menossa tonne kauppaan uudestaan, ymmärrät. Aha, nyt mennään. Älä soijaa! Tää on top 10! Älä toi! Tehän näet väärällä puolella. No vittu, eihän mä oo, kun mä tulin ensin sisään, niin nää tuu sitten peräs. Tää ei oo läppä, mä en pysty olemaan. Mä en edes purassu sitä. Ja mulla polttaa, mä siis muuta tuntuu, että mä oksena ihan just. Sä olet heikko. Tätä sä monta skovilla ja jalapenoa. Mä tiedän varmaan se, että 3500. Arra paljon on habanero. No. 200 000. Mikä meidän seuraava tehtävä on? Mä tekeen tuolla pallolla maalin, minkä ostit äsken. Maalin? Tuli aika raffi. Joo, tuo äijä ei pelleily. Joo, ei se kyllä pelleily. Mä oon kerran ton vetänyt ja voin sanoa, että se oli aivan
Se oli yksi mun elämäni hirveimmistä asioista. Mä kuolen. Ainakaan potki jalkapallo. Mulla on kyllä potki ihan tarpeeksi täällä suussa. Mä eikö mennä syömään lunta? Yhteen. Et sä voi jalat suorana mennä. No en mä voi koukistakaan sitä, eikä sulla on suorana. Kiitos. Tuo auttoi tosi paljon. Sitten mennään eteenpäin nyt. Joo, helppo homma. On. Niin kuin marjan poiminta. No niin. Tuolla on reenit menossa. Mennään kysymättä, päästäänkö mukaan. Ei p***ussa, siellä on kuin 17 pikkupoikaa, jotka tulee potkimaan meitä. Potkimaan? No yksi, kaksi, kaksi. Kolme. Olli. Annetaan niitten potkia meitä. Ei mennä siitä, kato. Mä kaaju ihan just. Imus. Tuo on hyvä, että me tultiin tänne jalkapallon kentän viereen pelaamaan. Tai ei ole kovin ergonominen kävely. Oli se sit golfia tai poloa, niin se pallo putoaa koloon. Just näin. Kyllä ei ikinä saanut peliä. Tuosta välistä. Liti opetti tämän mulle. Tästä näin. Noniin. Nyt tehdään. Ai vittu. Mä haluan, että Litmanen osais pelata. Älä vittu nosta sitä jalankaan vielä. No niin. Mä en pysy tasapainossa. No niin, kolmeen. Kahteen. Kolmeen. Kahteen. Yhteen. Hei! Joo, just näin. No niin. Kolme. Kaksi. Yksi. Nyt ei kyllä lähtenyt oikein. Nyt. No niin. Rintapöydällä. Muista. Rintapöytä. Vittu. Kantapäällä. Ai vittu, älä tee noin, älä vittee noin. Vittu. Nyt laitetaan sinne maaliin. Ei tämä pitänyt olla näin helppi vaikea. Come on, tulikeri. Tule takas. Eikä tuu. Tullahan se, lähten näin. Lähetään pois täältä. Koko ajan. Vittu Eetu. Vittu Eetu, se on aina se vittu Eetu. Tuonne hanke, älä pistä sitä sinne ennen. Ei firma liikku. Firma liikku. Noni. Firma yhdessä k***un kohdassa. No niin, tuottaja, mikä on meidän seuraava tehtävä? Kättelemään poliisia. Tuh. Tähän sujuu niinku tuolla... Se S-sala alkava. Se... Tsernobylis. Se alkaa vittu teellä. No niin, ootko nää ei vielä. Pää alas. Ai vittu. Mä en pääse sinne. Ei vittu. Ihminen ei synny valmiina. Ihminen syntyy semmosena vauvana. Se on vähän niinku lettutaikina. Se ei oo ikinä valmis. Tässä se on liikuttaa sitä jalakas sinne. Miks me kävelään koko ajan lujia? Tää on vaikeampi kävellä hiljaa. Siis tää varmaan lähtee, ettei. Niin on. Se tulee sinne ryttyyn, kun kävelee nopeasti. Kätteletkö nää sitä oikeaa puolta? Me ollaan yhtä. Sä et voi sanoa multa menee sinne, kun meidän pitää mennä yhdessä. Ei vittu. Ala tuu. Piestä käest. Oli odota. Sitä nautta ylös NYT nyt. Miksi? Että mä yllän tänne kättä. Tuo on ahistavan lähellä. Tuo on ahistavan lähellä tuo jätkä. Melkein yhteys on enääkö sinulla? Minä kättelen täältä. Terve. Kuulee vaan. Mitä? Se oli ihan mukava tehtävä, ei mennyt kauan. Joo, niin. Hei tuottaja, mikä on seuraava tehtävä? Tehtävänä on mennä kauppakeskukseen sovittamaan kenkiä. Mulla on kyllä ihan uudet kengät tässä. Ei, no aivan hirviä. No. Mitä että? Mennään vaan. Olemme saapuneet kivisydämeen. No vittu menee. Mä voin mennä, kun mä nojaan sinne päin, niin mulla ei oo semmoista tekee. Ai! Herroes. Sä lantio kiinni. Oho. Anteeks. Nuori peura. Pauva peura. Young peura. Muistatko mut kun nähtiin ideaparia? Tuo oli ehkä surullisen asia, mitä mä oon nähnyt pitkään aikaa. Eikö sä missä on kenkäkauppa? Se oli ykös. Niin mustakin tuntuu. Tossahan on lukki. No niin, tuolla on kenkäkauppa, ymmärrä. Tuossa on kenkäkauppa. Joo, mutta missä se on se burgerkin? Se on siellä... Siis mä en ehkä tarvii, niinku, että tää oli tehtävä vaan, niin kokeilla nyt, mitä sä haluat. Talvikengät. Tämmöset on se kahdeksi. Sä oot kyllä niin sen näköinen jätkä, että niinku ihan ensimmäisenä sä hyökkäät näittenkin. Tämähän näyttäis olevan oikea kokoskin. Mitä kokoelmaa? Ei se haittaa. 44. Istu vaan alas. Se on mun kenkä. Meillä on, ei meillä mikään kiire. Eikö? Me ollut ostoksilla. Niin joo, aivan. Ne on ihan sävysävyjä, mutta ruskeat ne on molemmat. 20 päivää me ollaan tähän tultu. Kyllä tää alkaa työstä käymään, me ollaan 20 päivää tehty. On mä pakko nojata tänne päin. Minne? Tuonne ittään päin. Mä oon pistää, ota, vähän koske nyt. No niin, ota tuosta kiinni. Teekö täällä vallitsee kommunismi? Kopuiraat musiikki.
Terve. Tilakka e-spiks. Mä mennään hissiä kaikki. Pitäis. Älä kiihytä. Teikö sä läppä? Älä. Seis. Mulla menee jalka poikki ihan just ymmärräkki. Seis. Mä luulen, että ihmiset oikeesti voivat olla siihen mennä sekaksi. Tää sujuu niin hyvin. Mahtuu. Joo joo. Joo. Eikö me ollaan muuten vans? Totta kai. Seuratkaa IG:ssä. Niin... Ihan just Timos. Pyöritellä peukalon. Mitä tehdään? Tämä ei ole mikään lifestyle-vlogi, ymmärrättekö? Tykätkää tästä videosta. Nyt on vaikea. Nyt on vaikea. Nyt on vaikea. Ai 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 ai. Tää teippaaminen ei tehnyt tätä yhtään helpompaa. Niin niin. Ja sitten tänne. Ja sitten ollaan juvis. Tämä on niinku... Kohdusta tuli. Ei ei ei. Niin mä oon ihmeessä, että meillä on kertaakaan vielä kaaduttu. Miks me tultiin tänne? Teillä on vielä yksi tehtävä. Mikä se on? Hypitte hyppynaroa. Ootko ne siivon lusikalla tälle? Lasketaan viidestä alaspäin. 5, 4, 3, 2, 1. Oi vittu! Meneekö? Jos me onnistutaan tässä, niin... Tykkää videosta. 1. Booseri. 1. No niin, 5, 4, 3, 2, 1. Joo! Come on, tiikeri! Siis joo, keskijalka on se juttu. Se on niinku se ydin tässä hommassa. Mä pakkaat. Häh? Mä pakkaat. Niin, no otanko mä tuossa nämä teipit? Ei. Häh? Toimis en sille. Minä tuu sinun kanssa p***olle. Tuu tänne. Häh? Ai joo. Oho. No niin justi. Tuossa on tuossa perseen kohdalla just tuo teippi vähän ikävä. Pyyhikkelee meikän puolesta. En mä tai. Etkä nää oikeesti pasko? Pasko kyllä oikeesti? Paska hätä. Mitä? Mitä näet ymmärrä siinä? Hyvin vittu täällä haisee. Mitä helvettiä? Onko tää sun mielestäkin mukavaa? Tulisi vähän yksinäinen olo muut. Joo. Kiitos, että katsoit video. Jätä tykkäys, tilaa kanava. Nähdään huomenna. Peskää käden. Nyt kun tää loppuu.